Posvexo toimii Suomessa, Vantaalla ja Tampereella. Teollisuushydrauliikan myynti, tekninen tuki ja suunnittelu sekä ennen kaikkea tuotantotoiminnot ovat keskittyneet Vantaalle. Tervetuloa tutustumaan toimintaamme. Suunnittelemamme venttiiliryhmät ja hydrauliikkakoneikot sopivat kaikkiin tarpeisiin. Vakiovalikoimasta löytyy ratkaisut useimpiin vaatimuksiin, mutta tarvittaessa järjestelmä räätälöidään asiakkaiden tarpeiden mukaiseksi. Tuotteet koeajetaan ja dokumentoidaan ennen toimitusta. Ne täyttävät konedirektiivin edellyttämät turvallisuusvaatimukset ja varustetaan direktiivin CE-merkin vaatimalla puolivalmisteiden liittämisvakuutuksella.